Nokian kaupungin hallituksen puheenjohtaja Arja Laitinen. Valtuusto on Nokian kaupungin ylinpäättävä elin ja valtuusto valitaan kunnallisvaaleissa 4 vuodeksi kerrallaan. Nokian valtuustoon kuuluu 51 valtuutettua ja se päättää kunnan taloudesta ja toiminnasta. Valtuusto kokoontuu noin kerran kuukaudessa ja sen tärkein työväline on ajantasainen, käytettävä ja reaaliaikainen tieto. Hei, olen Martin Andersson, Nokian kaupungin tietotekniikan asiantuntija. 2000-luvun alussa kiinnitettiin huomiota korkeisiin kustannuksiin, joita tämä paperitoiminta luottamustoimen ja muidenkin osalta meille kustansi. Tämän takia rupesimme miettimään uusia erilaisia vaihtoehtoja toteuttaa luottamustoimen esityslistojen jakoa ja niiden käsittelyä. Kokouslistan koontihan alkaa siten, että kaupungin kansliassa henkilökunta siellä kerää asiat esityslistalle ja julkaisee esityslistan kuntatoimisto-ohjelmassa, joka on meidän asianhallintajärjestelmä. Tämän työn jälkeen he julkaisevat esityslistan valtuuston työtilassa ja lähettävät tekstiviestin kaikille valtuutetuille, että esityslista on luettavissa työtilassa. Jokas verkkomme kattaa koko Tampereen ja Tampereen ympäristökunnat ja sitä voidaan käyttää kokoustiloissa, oltiin sitten missä kunnassa näissä tahansa. Tekin kun olemme käyttäneet tätä älykästä verkkoa, SharePointia ynnä muita lisäosia, toiminta tuntuu olevan melko jouhevaa. Uusia asioita voidaan ottaa käyttöön pikaisesti, tai oikeastaan tekniset valmiudet ovat jo olemassa.